odottaa pakettia 3 viikkoa, kun se viimein tulee. Mä ajattelin tehdä sen videon tästä uudesta mikrofonista. Kuten varmaan jos on kattonut videota tai striimejä, niin tietää, että edellinen ei ollut kauhean hyvä. Mä oon paketin avannut jo, mutta sisällä en oo kattonut vielä ollenkaan. Ensin perus kuplamuovi. Ei oo tosta hauskaa, kun on se huono. Sitten se oikein paketti. Tää mun täytti jotain tämmöstä auki. Just. No niin, mä sain sen siististi revittyä auki. Kappa, ei kovin siististi. Ja koska mulla tällä iPhonella mitään standia, joudun taas hetkeksi leikkaamaan en mä saa ottaa yhdellä kädellä tuota paketista pois. Mutta nyt reikäsen Floreon VM800. Tää pitäis olla vissiin hyvä nyt sitten. Mä avaan ton paketin ja be right back. Tässä se nyt on melkein kaikissa komeudessa, ei vielä kiinni. Ja tuli vähän ongelmia pöydän ja ton standin kanssa, niin kuka olisi arvannut, että mikrofonin setappaaminen on näin hankalaa. Joo, no sepä näyttää ihan hyvältä. Mikrofoni pöydässä kiinni. Pienien vaikeuksien jälkeen. Piti pöydästä hajottaa palaneen, ei sen suurempia. Nyt pitää hakea tähän. Eli vahvistunut johtoslainen ja muuta, tai siis adapteri. Sellainen adapteri, että se menee tonne. Nyt se on niinku jenkki. Istuu. No niin, siinä se nyt on. Kaikessa komeudessaan. Kova työmaa oli tän kanssa. Vähän näkyy sitten, kun leikkaamaan tuosta pavan pois ja joo, sellaista vahvasti näkyy tuolla. No niin, nyt on mikrofoni täydessä toiminnassa ja no, mä oon vähän päässyt testailemaan ja kyllä se hyvältä kuulostaa. Tässä te kuulette nyt ensimmäistä kertaa, että on se parempi kuin mun edellinen mikrofoni. Aika hype päästä tekee videoita ja striimaamaan tällä. Ja mitä liian nyt keksikään. Kiitos kaikille, jotka katsovat mun spontaanisti tehnyt unboxing videon. Ei mulla muuta. Ensi kertaan. Näkemiin.